Tästähän saadaankin nyt hyvä video. Tähän tulee vettä ja toi vesikuuro tulee ihan kohta muuhun päin. Pikku hiljaa. Tuolla näkyy sumua tuleessa. Täällähän ei näy sumua, mutta kyllä tälle vettä ripeksii. Mä oon aika lailla märkä olen tässä kohtaa olla. Enkä mä oon tässä ajanut paljon. Myrskysää alkoi tulla tälleen niinku... Siis perkeleen rankkasade. Rankkasade yllätti tälleen kesken kaiken, että... Aika vittumaista touhua. Sitten mulla toinen kuuloke ei kuulu ollenkaan. Toi, sieltä tulee vielä rekkakin, mutta siis tämmönen paskakeli tähän tuli, että täytyy myöntää, että ei mitenkään hyvä. Tankki on kylläkin täynnä ja bensaa ja öljyä on nyt niin kuin pitää olla, mutta täällä kastuu tietysti, että se on niin kuin huono homma sinällään, että hiemakko. Huonompi homma, että tota vettä tulee ja niin kuin nähdään, niin nyt täällä sataa niin kuin täysillä, että äsken ei satanut ollenkaan, niin tai rupes ripottelee, niin nyt tää tulee täysillä ja kamera kastuu, että tuolla näkyy kirkasta kumminkin näkyvissä, mutta perskule, rakeita sataa, kattokaa, kimpoilee maassa. No te ette kyllä näe, mutta rakeita tulee. Et alkaako täällä niinku uusi talvi, täytyy lähteä, muuten kastuu kokonaan. Suureneeks nää muuta? Tämmönen kesäsade on ihan mukava, virkistävä tälle, niinku tiiäksää päivään, kun ajelee täällä ja... Mut onpas nyt paska tuuri. Jatketaan. Ei tässä nyt muu auta.